Mä oon muokkaamassa. Jumalauta, sinä otat kuvia koko ajan. Välillä pitää ottaa dokumenttia sua. Joo. Lähtikö se pottumaan kimppuun? No, siellä se on, siellä. Ei kun se on kynnetty. Kyllä se yllättävän tasaiselle ruppaa näyttämään. Hyvä. Tässä on 2 peltoa, mitkä pitää muokata. Timolla on tuon pientä Onnavuolla hamppupantu, mutta tässä on minun pottumus. Tule. Tää asento välillä. Näkyykö nämä? No kyllähän nuo kimaltelilla tuossa ilta-auringossa. Joo. Menikö nauhalle? Koko ajan. Hyvin veit. Hyvin muokkaattu. Että se minun pottumaa, mutta on tuo. Timon hamppumaa on tuonne tien toisella puolella. Kato päästä, kato. Säkä pottuakin sä haluat, että löyvää sinun penkki? Kyllä, tuohon, sinun selältä. Siihen pottua. Kyllä. Joo, tähän vaan pottua.